Arvoisa puhemies, Vasemmistoliitto varmisti, että budjettiriihen päätöksissä huomioidaan pienituloiset aina lapsiperheistä eläkeläisiin. Työeläkkeisiin on tulossa historiallisen suuri indeksikorotus ja kansan- ja takuueläkkeisiin jälleen uusi huomattava indeksikorotus vuoden 2023 alussa. Hallitus korottaa ulosoton suojaosaa määräaikaisesti. Myöskään lääkkeistä itse maksettava osuus ei nyt nouse hintojen noustessa. Vasemmistoliitto korostaa, että hallituksen on kyettävä tarvittaessa luomaan nopeasti samankaltaisia kohdennettuja lisätoimia. Arvoisa puhemies, lapsiperheköyhyys on yleistynyt jo ennen koronakriisiä. Ja nyt hintojen nousu vaikeuttaa tilannetta entisestään. Tutkimusten mukaan pitkäaikaiset toimeentulovaikeudet lapsena aiheuttavat aikuisena monenlaisia sosiaalisia ja terveydellisiä ongelmia. On siis perusteltua, että lapsiperheisiin kiinnitetään budjetissa nyt erityistä huomiota. Vasemmistoliiton aloitteesta toimeentulotuen lasten perusosiin tehdään korotukset, lisäksi joulukuussa maksettavan ylimääräisen lapsilisäkuukauden kohdalla ei huomioida sitä tulona toimeentulotuessa. Tämä on oikein. Ensi vuonna tehtävät työttömyysturvan lapsikorotuksen, opintorahan huoltajakorotuksen sekä lapsilisän yksinhuoltajakorotuksen parannukset tuovat väliaikaisesti helpotusta pienituloisille perheille. Pienituloisten lapsiperheiden toimeentulo on kuitenkin pyrittävä neuvottelemaan jatkossa pysyvästi paremmiksi. Riihen pysyvänä päätöksenä varhaiskasvatusmaksuja alennetaan 70 miljoonalla, joka kompensoidaan kunnille.